Tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Meillä on täällä paikalla lehdistöedustajia sekä molempien joukkueiden valmentajat että yleisöä. Ja tänään Loimu voitti luvun 3-1 ja tasoitti ottelusarjan 3-3. Ja voi sanoa, että jälleen nähdään sitten ratkaisu 7. ottelussa. Aloitetaan vanhaan hyvään tapaan vierasjoukkueen valmentajasta, eli Sami Kurttila. Tee pieni matsi yhteenveto. No se on kyllä onnistunut helposti, pieni yhteenveto. Pelattiin huonosti, kauden huonoin peli. Ei siinä mitään. Välillä voitetaan, välillä hävitään. Ja. Nämä ei tämmöiset pelit oikein passaa meille, missä ei niin kutsutusti ole painetta, että meillä on pakko voittaa, kun meillä on eessä, niin silloin ollaan tänä vuonna Suomen Cupin finaalissa oli pakko voittaa ja voitettiin, ja sitten runkosarjan niin kutsuttu viimeinen peli loppuottelu, niin oli pakko voittaa ja voitettiin, ja nyt ei ollut vielä sitä pakkoa, niin tavallaan se sitten, tai ei se, en tiedä näkyykö se tuolla kentällä, mutta se oli kauden huonoin peli meiltä, että eipä sitä muuta kuin kapteeni kanto vastuuta, niin kuin kapteeni kuului, ja muut seurasi sitten kyllä kaukana perässä. Ottelu oli aikamoista aaltoa, mikä tähän voi olla syynä? No ei, se riitti, että Loimu laittoi syötön ruutuun tänään. Siinä toisessa erässä ainakin luvut oli aika murskaavat teille, niin mitäs? Sujuuko siinä teidän peli vai oliko Loimu vaan huono siinä? Joo, kyllä. Silloin riitti, että me laitettiin pallon ruutuun. Ja vähän niin kuin Loimu kun laittoi meille, niin me hoidettiin heille. Ja sitten toisinpäin tuossa toisessa erässä. Otetaan tähän väliin Loimun valmentaja Kai Stenius. Sama juttu, pieni matsi yhteenveto tästä ottelusta. No joo, oli aika erikoinen, vaihteleva peli. Ei tasollisesti varmaan niin hirveän hyvä, mutta tärkeintähän tuo voitto. Ja palaan tuohon Samin pakkovoittoon. Me oltiin 4 kertaa selkäseinää vastaan, Perpoa vastaan hoidettiin kaikki. Tänään oltiin selkäseinää vastaan, oli pakko voittaa, hoidettiin. Ja mikä ettei, jatketaan samaa linjaa, että seuraavakin peli hoidetaan. Anna sä myöskin pikku analyysi tästä otteluaaltoilusta. Mistä tämmöinen voi johtua näin tärkeässä ottelussa? Vai johtuuko se just ehkä siitä? Ehkä se just on siitä, että vähän tärkeä ottelu. Ja yllättävän niin virhealtis oli molemmilla joukkueilla. Se toka herra oli ihan katastrofaalinen, mutta kyllä sitten oli myös Sanille kyllä aikamoisia virhesumia siinä. En tiedä, onko tämä ottelun tärkeys on semmoinen. Sä pistit aikamoisen vaihtoruletin tuohon toiseen erään loppuun ja ehkä jonkun mielestä siellä saattoi olla pientä niin kuin luovuttamisenkin henkeä, mutta et mikä ilmeisesti sulla on joku taktiikka tässä takana? Yksi mies oli kovassa kuumeessa, kun otin pois ja kaikki otin huilamaan, mikä mä tiesin, että lähtee seuraava erä sitten pelaa, niin vähän kerään ajatuksia ja kun sen kumminkin se erä oli menetetty, niin onnistui ainakin nyt, että oli hyvä, että ne sai vähän huilata ja lähtee sitten uudella alulla. Otetaan molemmat valmentajia vielä koitetaan löytää niitä onnistujia ottelusta ja sitten myöskin niitä, kenellä on ehkä eniten parannettavaa keskiviikko. Niin miten sinä, Sami, oman joukkueen löydätkö sieltä yksilöitä? No joo, Anssi oli meidän paras ja niin kuin sanoin, että eipä tässä nyt oikein hurraa huutoja voi kellekään muulle huuella. Sitten Anssillakin jäänyt torjuntaan aika paljon. Jäi, totta kai, mutta Anssi ei vielä tehdä niitä ratkaisuja. Se on, virheessäkin on ero, että se voi olla kova virhe tai sitten tuommoinen helppo virhe. Ja sanotaanko näin, että kumpi keskiviikkona saa 7 miestä sillä tavalla, että ne pystyy edes osaa kävelemään, niin se on kovilla. Että kyllä se niin kuin vastapuolella, niin kuin meidän puolellakin, niin valmentajalla ei hirveästi ole enää pelinappuloita tässä vaiheessa pyörittää. Onko tässä ottelu tahdissa jotain pielessä vai mistä tämä on? Onko se vaan huono tuuri? No ei se, siis totta kai huono tuuri, mutta kyllä nyt jos kaikki näkee, että pelataan näin tärkeitä peliä, se on pelien taso on tämmöistä, niin kyllä siinä täytyy myös olla sitten se väsymys matkassa. Että silloin kun sä oot väsynyt, niin sulla pitäisi olla ajatus kirkkaampi sitten yläpäässä. Ja meillä se ei ollut, mutta ei se ottelutahti tästä kummallakaan helppone, että ajatus kasassa vaan ja ei tehdä niitä hölmöjä tyhmiä virheitä, niin sillä sitten pärjätään. Entä Kaitsu, ketkä on oma joukkue onnistujia ja kenelle ei eniten petrattavaa? No, kyllä tuossa oli koko joukkue onnistuminen, kyllä minusta Loimu näytti nyt taas tuon taisteluilmeen ja oikeastaan vaikea nostaa ketään sieltä. Kyllä mä näkisin tämän koko joukkueen voittona. Niin. No mites, teillä on ilmeisesti pelaajille tuo juna jo tutumpi kuin koti, niin 7. matsiin nyt lähdetään sitten Ouluun, niin
Onko siinä valmistautumissa jotain, ei varmaan mitään uutta enää voida tehdä? Ja ainakin on tuttu. Enemmän on pelattu siellä nyt kuin kotipelejä. Että melkein tuntui jo kotisaljeltakin se Oulu ja tuo juna. Silleen me opittu nyt valmistautua. Nyt vaan täytyy olla, me ei pärjätty viimeksi, mutta koitetaan olla hereillä heti alusta. Otetaan vielä molemmilta sitten katsaus tuohon keskiviikkoon. Eli teidän on varmaan turha veikattaa sanoa, että kumpi teidän mielestä menee jatkoon, mutta millainen peli tulee keskiviikkona? No, toivotaan, että tasollisesti pelitaso nousee niin ihan yleisön kannalta ja sitten sen joukkueen kannalta, tai molemmilla joukkueillahan pelit jatkuu, että siinä olisi tavallaan semmoista jatkumoa sitten siihen, että saataisiin hyvä valmistautuminen sitten niihin tuleviin koitoksiin. Se on parannuttava se pelin taso. Ei siinä muuta. Nyt on puhet puhuttu ja nyt on tekoja aika. Entä Kaitsu? Niin, mä uskon, että vähän ehkä parempi tasollisesti tulee kuin tästä. Että, mutta tiukka vääntö se varmaan on, että ei kyllä, en usko, että tulee tämmöisiä helpotuksia, joilla nyt tuli tässä kaksi erää. Että, uskon, että aika monen tiukka vääntö. Sitten kiitetään Kerttula yleisö. Oli hyvä tunnelma tänään matsissa ja tosiaan sarja ratkee keskiviikkona ja sitten kausi jatkuu vielä jonkinlaisten pelien merkeissä myös täällä Raisiossa. Katsotaan toivottavasti finaaleissa. Kiitos.